Kellogg's Cornflakes esittelee Cornelius Kukon. Tee kuten Cornelius. Aloita aamusi Kellogg's Cornflakesilla, rapeaksi paahdetuilla herkullisilla maissikiltaleilla. Mikään ei saa sinua liikkeelle aamuisin niin kuin Kellogg's Cornflakes. Osa kunnon aamiaista. Hello, hello! Olen ikioma Kinder yllätyksesi. Herkullista suklaata, mukana paljon maitoa, monia huikeita yllätyksiä. Ja vielä lisää, yli 100 upo uutta, upeeta, ennennäkemätöntä, hillittävän hauskaa yllätystä. Nyt myös käsimaalatut Happy Hippot. Ainoastaan Kinder yllätyksessä.